Tervetuloa taas tänne Leffahullu YouTube-kanavan pariin. Tällä kertaa yllätys, pikkusen leffan ostelua. Eli meikäläinen kävi levykauppa X:ssä täällä meillä Turussa ja sieltä tarttui tämmönen mukava pino leffoja mukaan. Ja ajattelin, että käydään vähän läpi ja tietty availlaan tätä saldoa ja mitä sieltä löytyy. Ja lopussa myös yksi tämmöinen saman päivän ehkä hieman odottamaton ostos itselle. Jotain, mitä en ole ostanut varmaan 10-15 vuoteen. Näytetään se myös lopussa. Mutta totta kai täytyy ensin mainita, että hei, pistä peukkua, jos tykkäät tästä. Pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä. Ja se totta kai auttaa myös kanavaa. Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Kanavan jäsenet näkevät videoita ennakkoon, ovat mahdollisesti nähneet tämänkin jo ennakkoon, saavat nimensä johonkin päin videota, sekä tietenkin aina jakson kuvauksiin. Ja sillä tavalla pystyt näyttämään, että sinä tuet kanavaa. Kiitos kaikille kanavan jäsenille, kanavan tukijoille. Ja muistutuksena, jos haluat ostaa kulttileffoja, niin kulttileffakaupasta voi käydä ostamassa itselleen kulttielokuvia. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu15 yhteen ja isolla kirjoitettuna saa 15% alennusta. Eli mikä sen mukavampaa kuin pikkualennus, kun käy ostamassa kulttiklassikoita kulttileffakaupasta, joten kannattaa käydä siellä katsomassa. Mutta nyt siis tosiaan mä kävin pikkusen kirppiskierroksella ensin Turussa, Kirppis Manhattanilla, josta itse asiassa erillinen video, koska siellä oli paljon leffoja tällä kertaa. Mutta sieltä ei tarttunut mitään mukaan. Ja sitten mä aikaisemmin jo sanoin kaverille, että mennään katsomaan vähän levykauppa X:ää. Ja mitä sieltä löytyy? No siellä alakerrassa on paljon aina käytettyjä leffoja. Ja siellä oli steelbookkejakin ihan, mutta ei oikein mitään sellaista, mikä olisi kolahtanut itselle, että olisi ihan halunnut ostaa. No sitten mä sanoin kaverille, että hei, eikös täällä ole myös ihan uutuusleffoja? Kaveri oli sitä mieltä, että ei, mutta koska minä seuraan levykauppa X:ää myös somessa, niin tiesin, että kyllä siellä pitäisi olla. Ja sieltä löytyi hyllyllinen uusia leffoja, oli tai niinku muoveissa olevia leffoja. Eli löytyi Nordic-leffoja, vähän uudempaa, ihan tuliterää uutta leffaa löytyi, pikkusen vanhempaa leffaa Nordikkina ja Suomi-julkaisuna. Sitten löytyi erikoisjulkaisuja Arrowta ja taisi olla Eurekaa. Ja sitten oli Criterionia ja jotain muita ja pikkusen erikoisbokseja löytyi myös. Ja sitten yksi erillinen standi, jossa löytyi Sisu 2 tai Sisu Road to Revenge, kuten se maailmalla tunnetaan. Ja mä tein jotain, mitä mä en ole ostanut aikoihin. Eli mä ostin ihan uuden elokuvan juuri kun se on ilmestynyt. Eli tää on just ilmestynyt. Myynti, eli maksoin tästä sen täyden hinnan 37,99 eli 38 €. Se on aika iso summa meikäläiselle yhdessä leffassa, koska en ole semmoisen hinta aikoihin ostanut. Mutta mä halusin tämän Sisu 2 steelbookina 4K luonnollisesti. Sitä ei steelbookina taida edes Blu-rayna olla. Mutta mä halusin tämän 4K:na ja tämän steelbookin, koska mä epäilen, että tämä steelbookki tullaan myymään melko hätäiseen loppuun. Tää on tää pohjoismainen versio kuitenkin. Sitä ei varmasti ihan hirveän isoa painosta ole tullut, niin mä luulen, että tämä myydään äkäiseen loppuun ja mä halusin tämän kokoelmaan. Ja totta kai se pitää myös avata tässä. Mä avaan tämän ihan siis, en säilytä muoveissa, vaan avaan, koska mä ajattelin tämän myös katsoa jossain kohtaa uudestaan. Tähän on siis loistava elokuva ja yksi viime vuoden parhaita leffoja. Mä annoin arvosanaksi ihan sen 10/10. Arvostelu löytyy tietenkin kanavalta, jos haluat meikäläisen mietteet tästä katsoa tai podcastin puolelta kuunnella, joten kannattaa käydä tutkailemassa sitten, mitä olin siitä tarkemmin mieltä. Mutta tämmönen steelbook, ja tosiaan tää on tää Sisu Road to Revenge, niin kuin se maailmalla tunnetaan. Meillähän se oli Sisu 2 tai Si2U. Ja J-Cardia siinä. Sitten se yksi maailman vaikein asia, koittaa saada J-Card auki.
tosta tarraa sen verran, että saa tän kotelon auki, pääsee näyttämään ja kansitaiteen ja niin poispäin. Mä aina tietenkin säilytän nämä J-cardit tässä itse julkaisussa. Jotkut aina heittää ne pois, eikä jaksa edes, jos myy leffan, niin ei jaksa sitä edes säilyttää, mikä on mun mielestä todella ikävää, koska jotkut haluaa sen kuitenkin täydellisen se leffan ostaa, niin kuin meikäläinen itsekin. Mutta tämmönen kansitaide, tässä on mukavasti tämmönen kasa, on panssarivaunua ja lentokonetta ja niin poispäin. Ja täällä sitten vähän on likaa. Jos on likaa, lähtee pois. Hyvä. Niin Jorma Tommilan hahmo Aatami Korpi siellä aseiden kanssa ja sitten hänen koiransa myös siellä. Ja takana nätisti löytyy Aatami Korpi eli Jorma Tommila ja sitten löytyy myös Stephen Lang leffan pahiksena. Mahtava roolisuoritus häneltä ja sitten pikku tankkikohtaisia koiraa ja toi Neuvostoliiton raja tuossa myös. Kova leffa. Pääsin myös haastattelemaan Jorma Tommilaa ja ohjaaja Jalmari Helanderia. Oli myös todella mukava jutella heidän kanssa ja sekin löytyy kanavalta. Ja täältä sitten löytyy levyt, eli on Blu-ray sekä sitten tää 4K-levy. Ja sitten jätetään nyt toi taustakin tähän vielä, jos mä saan tämän levyn täältä pois. Eli taustana myös Aatami Korpi, eli Jorma Tommila tuolla aseiden kanssa. Ja aseet tuolla sivulla tulee vähän mieleen itse asiassa Expendables-leffa, sen logo noista asemääristä. Mutta tämmönen siis tosiaan piti ostaa ihan pränikkänä uutena, 28 €. Se on siinä mielessä iso summa meikäläiselle leffasta, koska mä yleensä haluan ostaa niitä halvemmalla. Se tulee siinä vaiheessa aika usein, kun oot ostanut kokoelmaan jo yli 4,500 elokuvaa, niin sitä ei kaikesta halua sitä täyttä hintaa maksaa, joten sitten vähän halvemmalla. Mutta tosiaan tämmönen 4K Steelbook-julkaisu ja takkaa löytyy tuolta tietoja. Tässä on se hyvä, että tässä tosiaan Dolby Atmos ääniraita myös löytyy, eli kova action ääntä luvassa myöskin, mikä on aina hyvä. Ja 96% Rotten Tomatoes, todella kova. An Insane Ride, kertoo The Direct-lehden Russ Milheim. Tässä tosiaan special featureissa on Upping the Ant ja Deleted Scene, eli yksi ilmeisesti kohtaus, koska siinä ei ole monikkoa. Ja sisältää International Theatrical Version ja Finnish Theatrical Version. Mä en tiedä millä tavalla se eroaa muulta kuin lukeeko siinä sitten se teksti. Vai oliko siinä jotain, mitä liittyy tähän niin kuin taustatietoon. En osaa sanoa. Pitää vilkaista. No sitten mä ajattelin ostaa elokuvan The Mask, eli Jim Carreyn legendaarinen The Mask Arrow-videon tällaisena jötkylä mekajulkaisuna. Mulla näitä muutama itse asiassa löytyykin, tai ainakin pari kappaletta ja nyt yksi lisää. Ja tosiaan 4K HDR, hintaa 43,99, mikä oli mun mielestä todella hyvä, koska tämä samainen julkaisu on Arrowlta tullut myös Blu-rayna, ja sen hinta tosiaan oli 49,9. Eli tässä on niin kuin 3 € hintaero sillä, että ostit Blu-rayn tai 4K, niin totta kai mä halusin 4K:na ja myös nähdä, että millainen kuvanlaatu tässä on. Ja mulla on siis tarkoitus myös, että mä teen jossain vaiheessa arvostelun tästä. Pääsee pitkästä aikaa näkemään tämän klassikkoleffan. Tää oli niin rautainen komedia, kuulkaa aikanaan, että voi jessus sentään, mä oon nähnyt tämän varmaan kymmeniä kertoja. Tää oli timanttinen. No nyt mä en saa tätä tietoa auki. Tää on nähty kyllä lukuisia kertoja, mutta viime kerrasta on sit jo todella pitkä aika, koska silloin joskus junnuna tää tuli. Tää on muistaakseni, olisiko tää 94. 94 tää leffa tullut. Joo, mä oon ollut silloin 9-vuotias. Sanotaan, että meillä Suomeen tietty hiukan myöhemmin siihen aikaan. Mä oon ollut noin 10-11, eli just sopiva meikäläiselle silloin. Ja kunnon Jim Carreytä. Olen tästä näihin sitä ajoista tosiaan fanitellut sitten oikein kunnolla. Tuolla vähän tämmöistä tyhmää naarmuun boksissa. Tää on tämmönen pahviboksi. Ja tosiaan Arrow-videon julkaisu.
missä on sitten ihan hirveä määrä kaikkea niin kuin lisämateriaalia tuossa oikein lueteltu. Sitten voi joku katsoa, mä en nyt luettele niitä kaikkea. Mutta on tosiaan 4K-restauraatio tehty, ja Chuck Russell ohjaaja on sen hyväksynyt, niin kuin näissä aina on tapana tehty, ja on Dolby Visionit ja HDR10, kuulkaa. DTS, HDMI 5.1 audio ja uusi Dolby Atmos-miksaus. Ai ettien, että. Tekstitys löytyy, eli ei löydy muita kieliä, mutta se ei meikäläistä haittaa, koska kyllä mä ymmärrän sen verran hyvin kuitenkin englantia. Ja siihen voi tukemaan ottaa sitten tosiaan sen tekstin, jos näin haluaa. Mutta tosiaan tämä on elokuvan Eraser the Blob ja Painajainen M Streetillä 3 Dream Warriorsin ohjaajalta. Ja muistan kyllä kaikki nämä leffat on tosi kova. Ja Jim Carrey ja Cameron Diaz, ai että Cameron Diaz oli kuuma tähän aikaan. Tuli katsottu niin paljon. Joo, mutta tässä lähtee tuo pahvisliive pois. Ja sieltä löytyy sitten tämmönen tyylikäs julkaisu. Siinä on M, niin kuin Mask. Tuolla Arrow tekee kyllä tyylikkäitä julkaisuja. Kovaa tämmöistä pahvia. Siinä on toi naamio itsessään. Sieltä löytyy sitten pikku vihkonen. The City Tribune, tää näyttää just siltä lehdeltä. Ja Arrown tyylisesti tää on tämmönen kunnon vihkonen. Kaiken näköistä taustatietoa tähän niinku leffan tekemiseen ja kästiin ja on niinku production notesia ja kaiken näköistä. Kun on tämmönen niinku paksu, noin 40-sivuinen vihkonen, mikä mukana. Nämä on aina tosi hienoja näissä Arrown erikoisjulkaisuissa. Ja sitten toinen, mikä aina näissä on, niin on juliste. Eli niin myös tällä kertaa. Ja ai ettien, että tässä on kaksipuolisena julisteena, kuten usein nämä on. Eli tulee niinku kaksi julistetta. Katsotaan nyt, kun mä saan sen tuon taitokset. Eli tässä on tää tuttu julistekuva, mikä tuossa niinku kannessakin on. Ja sitten toisella puolella on tää tyylikäs valkoinen Jim Carreyn The Mask. Smoking! Tää oli kovaakin kovempi leffa ja tuli katsottu monet kerrat niin kuin sanoin. Ja sitten tosiaan boksista löytyy tää 4K-julkaisu itse. Siinä on sitten samat jutut takakansia. Näin ja sitten sisällä itse levy, 4K-levy ja sitten lisämateriaali. Tää on siellä postikortin kokoisia niin kuin taidekuvia leffasta. Mä tykkään tosi paljon aina näistä. Näissä on toisella puolella tää. Ja on mahtavia pikkukuvia ja ai että Cameron Diaz siinä ihan parhaimmillaan oli kyllä kovaa ja siitä sitten vielä. Ja joku mikä tulee aina mukana eli Arrow-videon tämmönen oma Want More Arrow-video. Become a member for free today. Tää ei muistaakseni ei toimi maailmalla varmaan. Täytyy katsoa. Ja sitten on John Woon leffa Hard Boiled, tämmönen mainos siinä vielä mukana. Mä tykkään myös siitä, että on aina noita mainoksia. Mainostetaan jotain muuta Arrow-julkaisua, niin vähän tietää, että mitä Arrowta onkaan tulossa. Ja katsotaan vielä äkkiä, onko tässä. Tässä on tyypillisesti niin kuin Arrowlla aina, että tässä on tää kansi on tämmönen flippi, että saat myös tän heittää tilalle, jos haluat. Mikä on mun mielestä tosi tyylikäs itse asiassa. Sitten kun se on eri taide vielä kuin tuossa kannessa, niin on aika hienoa ja on sitten tosiaan samat tiedot niin kuin muuten. En ole ihan varma, kumman mä pistäisin sitä tänne. Mennään nyt ensin tällä, kun se on näin ollut ja mietitään sitten, jos vaihdetaan tuohon valkoiseen. Se olisi sinänsä tosi tyylikäs myös, mutta sitten siinä on myös se vähän, että onko se turhaa, kun kuitenkin säilytän tässä boksissa, mikä tässä mukana tulee tää tyylikäs
kova kotelo, ja siinähän on tietty juuri tuo musta puoli sitten, mikä on. Se tulee siihen päälle. Mutta noin. Lisää Arrowta kokoelma. Ja siis sehän on siinä kova, että meikäläisellä ei oikeasti ollut Arrowta kokoelmassa, kun ihan kourallinen. Mä ostin ihan niinku, ensin ostin yhden, sitten ostin toisen, sitten Kulttileffakaupan kanssa yhteistyössä on tosiaan tullut näitä jonkun verran lisää. Mulla tuolla on myös muutamia lisää ja sitten jonkun ohjaajan ja muuta, niin on tässä tullut viime aikoina, mutta sieltähän lähti sitten vielä yksi boksi Arrowta mukaan sieltä levykauppa X:stä, eli Stephen King's The Children of Corn Trilogy, eli Maissilapset-trilogia, ensimmäiset 3 Maissilapset-leffaa. Mä en ole ikinä nähnyt näitä elokuvia. Mä ajattelin, että hitto vielä, Arrow-julkaisu 3999, eli 40 3 Blu-raylla toki, mutta Arrown julkaisua kuitenkin. Ja kun kyseessä on tämmöinen legendaarinen kauhuleffa-sarja, ja tässä on tosiaan ensimmäiset 3. Mä en nyt muista ulkoa, onko niitä lopulta tullut nyt jo 8 vai enemmänkin, mutta tässä on se alkuperäinen trilogia. Niin. Mä ajattelin, että hitto vielä, mä en ole ikinä näitä nähnyt, osittain ehkä ykköstä joskus kaverin tykönä 20 vuotta sitten, kun oltiin vähän otettu ja sen paarin jälkeen, niin en muista muuta kuin Linda Hamiltoni oli siinä leffassa mukana, mutta Linda Hamilton, ainoa mitä mä siitä tosiaan muistan. Ja ajattelin, että ostetaan ja sitten me pystymme myös katsomaan ja arvostelemaan ehdottomasti myös nämä. Saadaan vähän lisää kauhuarvosteluja, klassikkokauhu, jotain mitä mä en ikinä ennen nähnyt. Niin korjataan nyt se vääryys ja mä katon tosiaan nämä leffat. Ja tässä on tosiaan takakannella lukee Best-selling author Stephen King sowed the seeds of bumper crop of horror films with his classic collection Night Shift. But few would sprout into the kind of franchise that Children of Corn would grow to be, ja niin poispäin. Kyllä täällä on alkuperäisessä Linda Hamilton, kuten muistelinkin. Joo. Special featureitteja löytyy, alternate cuts löytyy 2. ja 3. vissiin myös, ja niin poispäin. Eka tosiaan on oikein 4K-restauraatio tehty. Eli se oletettavasti on myös 4K:na sitten olemassa, jos haluaa sen ostaa. Ja on kaiken näköistä lisähärpäkettä. Kakkosleffassa on 2 versio, International Cut ja US Theatrical Cuttia. Ja 3. myös 2 versio, R-rated US Cut sekä Unrated International Cut with Extended Ending. Kumpi versio sitä kannattaa katsoa? Kertokaa te. Eli tosiaan Children of Corn 2 The Final Sacrifice ja Children of Corn 3 Urban Harvest. Ja 40, niin ihan jeppis hinta siinä mielessä. Ja uutena tämäkin, eli muoveissa. Mutta nyt otetaan muovit pois siitä heti. Nämä on tarkoitus katsoa lähitulevaisuudessa. Katsotaan nyt. En lupa, mulla on listalla niin paljon kaiken näköistä, mutta ehdottomasti nämä menee katsomiseen hyvinkin äkkiä. Mä haluan nähdä nämä leffat ja mä haluan myös tehdä arvostelua niistä ja sitten vähän kertoa tästä Arrow-julkaisusta, että millainen on. Niissä on ihan hirveä määrä lisämateriaaleja. Tuosta boksin takaa voi katsoa. Pistäkää siitä vaikka pause ja kattokaa, jos ette näe. Tai sitten ihan googlaamalla. Tässä löytyy koko trilogia. Nämä on näitä tosi nättejä erikoiskansia, mitä Arrow-julkaisuissa usein on tätä julkaisua varten varmaan tehty tyylikkäitä kansia ja katsotaan sitten vähän lisää. Eli ensimmäinen Children of Corn, An Adult Nightmare. En ole tosiaan ikinä ennen nähnyt muuta kuin ehkä sitä alkuun tosiaan kerran, mutta sitten kaikkia alkoi väsyttämään, niin ei katsottu. Joo, ja täällä on takan taas, tää on niinku Arrowlla aina, että on se vaihtokansi, niin täällä on tää legendaarinen juliste. Tää julistekuva, tai tää on ollut siis DVDllä ja Blu-raylla ja kaikissa mahdollisissa julkaisuissa. Se on aika legendaarinen, mutta se on myös aika plattu. Siis siinä mielessä se on aika nähty. Niin kyllä mä niinku ehdottomasti tykkään enemmän tästä uudesta
kannesta. Toki siinä on siis se, että tämä tulee tuossa boksissa, niin boksissa me sen myös säilytään. Ja niissä tulee aina tosiaan tämä Arrow joku pikku mainos myös mukana, mutta tää on näitä normijulkaisuja, niin niissä ei sitten hirveästi muuta ole. No nyt mä pistin ton kannen vähän huonosti. Pikainen korjaus. Mitään editoida tällaista turhaan pois videolta, niin nyt se on kunnossa siellä ja jätetään se valmiiksi sinne. Ja sitten löytyy kakkososa, Children of Corn 2, The Final Sacrifice, ja taas tämmönen tyylikäs Arrow-kansi. Sieltä näkyy lisämateriaalit ja muut, jos haluaa tarkemmin katsella. Ja täällä ei ole edes mitään pahvihärpäkettä. Ja täällä sitten takakansi. Melkein samanlainen. Hiukan eri värinen, mutta viikate sielläkin. No niin. On vähän tylsä, jos miettii, että sulla olisi useampi leffa hyllyssä tällä irtona. Ja hitto niissä kaikissa on toi täsmälleen sama kuva. Ja sitten Children of Corn 3 Urban Harvest. Ja tosta taas takkaa niin voi katsella ja pysäytellä lisämateriaalit haluaa. Ja täälläkään ei muuta sitten löydy sisältä. Ja jos haluaa, niin täällä on vähän erilainen. No niin, kato, täällä on eri kuva sentä. Tai siis niinku, on tommonen vähän alkuperäinen kuva, mutta täällä ei ole sitten viikatettavaa. No itse on siellä monta viikatetta, kun katsoo noita maissilapsia tuolla sitten taustalla. Mutta joo, eli tyylin, kuten Arrowlla aina melkein, niin on nämä kääntökannet, niin voi itse päättää, kummin päin haluaa sen pitää. Mun on myös hauska näitä tämmöisiä läpinäkyviä koteloita. Mut semmonen. Maissilapset boksi. On ehdottomasti tulos juttua. Sitten mä näytän vielä yhden, minkä mä ostin samana päivänä itse asiassa. Ostin ihan Prismasta. Mut jotain, mitä mä en ostanut vuosikausia, eli elokuvalehden. Mä halusin ostaa uusimman Empire-elokuvalehden uusimman numeron, koska siinä oli 25-vuotis juhlanumero Taru Sormusten herrasta elokuville. Eli Lord of the Rings elokuva, ensimmäinen Fellowship of the Rings tuli 25 vuotta sitten. Tänä vuonna sitten on tullut kuluneeksi siis ton verran. Ja tässä on tämmönen erikoislehti, tommonen noin 10 aukeaman verran tavaraa sitten. On täällä nyt muistakin leffoista, mutta tosiaan 10 aukeamaa suurin piirtein on juttua Sormusten herrasta ja vähän haastatellaan näitä legendaarisia näyttelijöitä 25 vuotta myöhemmin, että miltä tuntuu 25 vuotta myöhemmin, kun olit tässä loistavassa elokuvatrilogiassa mukana. Niin on kuulkaa mahtavaa. Niin ajattelin, että lukastaa vähän tämmöisiä. Mä kävin tosiaan Finkino katsomassa, kun Finkino hienosti järjesti Lord of the Rings maraton, eli kaikki 3 leffaa pidennettynä putkeen. 12,5 tuntia oli istumista, oli perse kuulkaa hellänä. Niin muutaman päivän sen jälkeen, vaikka pirun hyvät penkit olikin leffateatterissa, mutta on se silti kova kokemus. Niin kävin on katsomassa ja siitä jäi tietty hirveä hinku lisää Sormusten hörroa, niin nyt mä luen sitten vähän uutta mietteitä ja näin. Niin en ole aikoihin ostanut osittain, koska 11,20 on tämän lehden hinta, se on aika kallis. Tietty se on tuontina, niin siinä on ehkä pikku ekstra, mutta ei se hirveästi enempää maksa, mitä meidän episodilehtikin maksaa, mutta täällä on tosiaan Sormusten herra juttua, niin ostin sellaisen myös ja halusin sen tässä näyttää. Mutta tosiaan semmonen saalis oli tällä kertaa Levykauppa X:stä Turusta. Ja laitelkaa kommentteja, oletteko nähnyt nämä kaikki leffat, löytyykö kokoelmasta, joko oot ostanut Sisu 2 tai Sisu Road to Revenge, niin kuin se tai englanninkielisellä nimellä kuuluu, ei alkuperäisellä englanninkielisellä nimellä on tuolla maailmalla. Löytyykö sulta tää steelbookina tai ootko hommata tai jossain muussa muodossa, ja jos oot nähnyt leffan, niin mitä mieltä? Ja sitten The Mask. Ootko nähnyt legendaarisen leffan? Mitä oot mieltä? Löytyykö sulta tää Arrow-julkaisu, mikä tuli tosiaan viime vuonna? Melko uusi julkaisu. Mitä mieltä oot tästä julkaisusta, jos sulta tää löytyy? Tää on 4K tosiaan, niin jos sulla on tää sama, niin mitä mieltä oot kuvanlaadusta ja niin poispäin. Ja kiinnostaako sua tän arvostelu? Sitä todennäköisesti silti tulee. Ja Children of Corn, eli Maissilapset trilogia.
Mitä mieltä oot tästä elokuvatrilogiasta tai muutenkin elokuvasarjasta? Mitä mieltä? Löytyykö sulta Arrow-julkaisuna nää? Onko hyvää julkaisua? Mitä mieltä oot? Tai onko joku vielä kovempi julkaisu näistä olemassa? Mikä on sun suosikki Maissilapset elokuva? Ja jos puhutaan muistakin kuin pelkästään tästä trilogiasta, niin onko kovia vielä ne muut jatko-osat vai onko näiden jälkeen sitten jo melkoista tuubaa? En tosiaan tiedä, kun en ole ikinä kattonut Maissilapset leffoi. Nyt ajattelin korjata sen vääryyden, joten kiinnostaa kovasti kuulla muiden mietteitä tästä elokuvasarjasta. Ja haluatko kuulla meikäläisen arvostelua, meikäläisen mietteitä näistä leffoista, koska no semmoista tulee varmaan halusit tai et. No niin. Mutta tää oli Leffahullu YouTube-osteluvideo tällä kertaa ja kuten jo aiemmin sanoin, niin pistä peukkuun, jos tykkäsit ja pistä kanavat tilaukseen ja muistutuskellosta päälle ja niin poispäin. Ja laita Leffahullu somekanavat seurantaa, jne. Ja ei muuta. Jo ensi kertaa. Moro.